Kiitos sinulle, Elisabeth, laulusta. Oliko tuo noita pelottava vai oliko se vähän pelottava ja hassutteleva vai mitä siinä oikein oli? No, se puhuu siinä, että ihmisillä on niin tylsä elämä ja ne niin herää tosi aikaisin ja ne on töiden orja. No mitä se noita sitten tekee, jos ei töitä? No, se sanoo, että sillä on niin kiinnostava elämä ja sillä on hieno mekko ja mattoja. Ja se tekee taikoja varmaan. Hieno juttu. No sitten kun sä lauloit tuon ensimmäisen laulun Kuukaudet, mikäs on sinun mielikuukausi? Kesäkuu. Kesäkuu. Minkä takia? Koska siinä on lämmin ja se on uida. Käytkö uimassa kesällä monta kertaa? Hieno juttu. Kiitos sinulle ja aplodit vielä.